Morjes kaikille. Tänään lähdetään vetää tuollaista Haxav-hunttia. Mulla on tässä 530 balanse. Katsotaan monta bonaria saadaan. No niin, eiköhän lähdetä sitten availee. Ja on ollut ainakin vaikuttanut nyt ihan hyvältä. Ui, no pistä keltainen. Ui, vihreä. Maksai saatanasta, mitä helvettiä? Mitä vittua? Miten voi huntti alkaa näin? Mitä helvettiä? Mitä vittua? Ja tää pistää vielä tällaisen tähän. Okei, mitä ihmettä? Mä sanoin, että tää on hyvä peli, mutta en mä tiedä, että tää näin hyvä on. Toi on muuten peli, mitä tuun pelaa jatkossakin. No niin, sit lähdetään toka bonariin. Tää on kuin Space Zoo. Katsotaan, en oo aikaisemmin pelaillut. Hei, haloo. Aika paska oli. Niin kuin sanoin, ei kehtaa tollasen voiton jälkeen aloittaa valittaa. Sitten oli seuraavaksi vuorossa tällainen kuin Toshi. Tätä on tullut itse jonkin verran pelattua. Tää on aika mielekäs peli ainakin itselleni ollut. Niin, 10 spidde. Siis vaan kerroin takana. No, olipahan taas nyt sellainen Ö-luokan bonari. Haluatko eksklusiivisia kasinoetuja, bonuksia ja hullun hyviä diilejä? Meidän Discordissa jaetaan parhaita kasinobonuksia, ilmaisrahaa ja järkätään arvontoja, eikä maksa mitään. Liity nyt, linkki löytyy biosta, älä jää ilman. Muista pelata vastuullisesti. Sitten lähtee Slayer Sync. Tätä on tullut kans jonkin verran pelailtua. Tää on vähän tämän vaihtelevaa peliä ollut itselle. Välillä tulee voittoa ja välillä sit aika paljon pakkasta. Jos se pistäis nyt 5 vesaa tuohon näytölle, niin ois kyllä aika päin homma. 1. Ja toinen ohi. No hei, siinä menee jo pelikkaan. Oisko se tästä noin rahat takaisin, niin se on ihan hyvä niin. Juu, on. Reippaasti. Tääkin on voitollinen bonari. No niin, sit meillä on tällainen peli vuorossa kuin Freaking Bananas. Tätä oisinkohan mä pari kertaa pelaillut, mutta en mitään hirveitä määriä, et ei oo tästä sen tarkempaa tietoa. Katsotaan minkälainen meininki tällä on päällä. Kuivalta näyttää ainakin toistaiseksi. Nyt on banaani. Ai se ampuu tollain. No. Tää on kyllä niin kuivaa taas tää. Onkohan tää mitään? Eipä oikeastaan. 23 €. Puolet takaisin. Eikö on se vähän alle? No niin, sit ois seuraavan tällainen Pikku Cluster Hunt. Katsotaan. En oo tätäkään aikaisemmin pelaillut. No 5 kättäriä. Tuli 15 spinniä. No niin, no katsotaan. En tiedä, paljon tästä tulee normaalisti. Katsotaan minkälainen on bonus. No, sika ampuu täällä jotain wildeja. Joo. Sitten toi kasaantuu aina tuolta. Tykkään tässä nyt pitäis niinku voittaa. Vittu, toi on kyllä ihan käsittämätöntä. Miten toi eka bonus maksoi noin paljon? Nyt mä en käsitä.
tollaista käy ikinä. Se oli muutenkin vaan 100 se, paljon se oli? 60 toi perusosto. Tollaista en oo kyllä aikaisemmin nähnyt, kun on pelailla. Tää näyttää aika tällaiset perushuonot bonukset. Oho, siinä on Weldi. Katsotaan jos tää maksaa sit vähän. Paljon toi oli? Oho, se oli 74 €. Jahut. No ei kehtaa valittaa, oli se profittiosto. Sitten oli tokavikan bonuksen löyty Cursed Crypt. Normi bonus. Paljon tässä oli bonus? Tässä oli 40 senttiä, niin oli jo. Katsotaan mitä tällä on tänään tarjota meille. Oh. Oh. Mikä? Aika kuivalta ei, hetkonen. Joo, ei saa nappaa tuolta. 4,50. No se oli paska. Oisko ollut huonoin tähän mennessä? Sitten hypätään viimeisen bonuksen kimppuun. Katsotaan mitä on Dorks of the Deepillä antaa meille. Niin täällä on tää läski. Mikä tää on? Ei, tää on joku atlasmies se on. En tiedä. On kyllä ärsyttävän näköisiä jotapeita. Joo. Hei. Halo? Halo peli. 66 senttiä on nyt. Halo? Mitäs nyt tapahtuu? Niin tää on okei tästä. No joo, oli. 60 sentin kuudelle. 564. Hyi helvetti. No, siinä oli tän päivän huntti. Jatkossa tulee varmasti lisää samankaltaisia videoita. Ja mä laitan tonne bioon linkin meidän Discordiin. Joinatkaa sinne, tulkaa kattoo vähän meininkiä, jubailee. Ja sit sinne tulee myös hyviä bonuksia ja mahdollisesti arvontoja jatkossa. Ei kai siinä, seuraaviin videoihin.